kyllä. Vai? Taisi olla ihan choke poliittinen vitsi. Ja se on hyvä, että mä en ymmärtänyt sitä laisinkaan. Ei vaan, puhutaan ihan vakavasti musiikista. Viime vuoden puolella ilmestyi maailmalle teidän debyyttialbumi. Yes. Ja sen jälkeen on pukannut keikkaa ja tietyllä tavalla niin kuin eletään ehkä vielä odottavia aikoja. Mm. Missä te nyt oikeasti olette menossa mielestäni? Jyrkissä. Me ollaan silleen pikkuhiljaa puurataan, että vuosi ollaan täällä koko panolla väännetty ja nyt saatiin eka levy tehtyä. Ja katsotaan mitä tästä eteenpäin, mutta tehdään niin paljon keikkoja kuin niitä siunaantuu. Todellakin noin vuosi sittenhän Tanja tuli mukaan kuvioihin. Itse asiassa on sitten vähän pidempään. 2 vuotta. Se on aika erikoista, että sanotaan tämän sortin musiikkia, niin on naislauleja. Mä en ainakaan tiedä Suomesta tähän hätään toista. Joo, no ehkä se oli silloin joskus 80-luvulla, kun on ollut kaikki Dorot ja muut tuolla Saksanmaalla ja missä muualla. Mutta ei niinku silleen hirveästi Suomessa ainakaan heavy laulajia naisista. Et kyllähän niinku rockki muija silleen ollut pitemmänkin aikaa, mutta mä vähän luulen, no ilmoittautukaa kaikki, jos niitä on, että Kimberly ja minä varmaan ollaan ainakin, siis mitä mä tiedän, siis Synergyn Kimberly. Siitä on tietysti Nightwish. Joo, mutta aivan, se on vähän eri kategoria siis, ehkä taas. Operalaulu on operalaulua ja kiljuminen on kiljumista. Ennen kuin puhutaan musiikista, niin vielä sellainen kysymys on pakko kysyä, että mitenkä naisena pärjää kovin miehisessä maailmassa kuitenkin? Täällä on nämä propellitukat täällä takana ja sitten oot sinä, niin... Tanja varmaan vastaa siihen. Joo, no se on kyllä välillä niin päin, että miten nää kestää mua. Ja ylipäätään, että kuitenkin, no... Tietää aika paljon tyyppejä silleen, missä ollaan keikollakin oltu ja näin poispäin. Että ei mulla ole ikinä ollut mitään ongelmaa. Et se on vaan silleen, että yleensä jossain takahuoneessakin, niin mä oon ainut niin kuin naispuolinen artisti, että kyllä näitä bändärityttöjä sitten löytyy. Bändäripojat, tervetuloa kanssa. No niin. Lisää. Näin se vaan on ikävä kyllä, mutta se on näin. Raakapeli ranualla. Ei voi mitään. Aivan, puhutaan siitä sitten ehkä myöhemmin lisää, mutta ei näitä musiikkiasia. Eli te olette ollut mukana parilla kokoelmalla. Nyt oli Millennium Liitto, sitten oli Suomi Finland Perkele. Levy oli silloin aikoinaan, vuosia sitten. Missä D-Ray Nikola on silloin. Aivan. Orkesterissa. Ui, mun ei ollut tarkoitus tiputtaa. Mutta tosiaan nyt on albumillinen aivan omaa musiikkia. Mikä on teidän mielestä semmoinen perus, onko se soundi, sanotukset, mikä erottaa teidät muista tällä hetkellä kovasti kilpailevista yhtyeistä? No ehkä se kontrasti, että jos on näitä bändejä, missä on kuitenkin naislauleja, niin ne on kuitenkin, ne ollaan niinku raskaampaa tavaraa ehkä siihen verrattuna, että vedetään matalalla vireillä ja leveällä haara-asennolla ja noin päin pois. Tuhtia, tavaraa. Ja niin kuin nämä muut sitten, ne ehkä vähän nopskampaa meininkiä. Ja sitä kontrastia haetaan, just raskautta ja naislaulua. Kuitenkin tänäänkin lähtee semmoista rosasta meininkiä vähän, että se ei ole mitään semmoista Catherine hempeilyä kukkamikassa. Että tämä niin kuin ihan kuin äijät konsana. Onko se suittisääjö teidän mielestä nyt täysin se, mitä te haluattekin maailmalle tuoda julki, vai olisiko jotain asioita pitänyt tehdä kenties toisin? No sanotaanko, että ajallisesti se oli rajallinen, niin tehtiin niin hyvä lätty kuin vaan siinä ajassa pystyy tekemään. Tietenkin jos olisi ollut enemmän aikaa ja pyrkkaa näin poispäin, niin tietenkin olisi sijoittu sitä niin kuin viimeisen päälle, mutta kyllä mä oon tuohon älyttömän tyytyväinen. Ja nyt sitten ainakin Tavastialla ja Nosturissa on pääsee kuuntelemaan teitä myöskin livenä, mutta videota jäädään kovasti odottelemaan. Minkä näköinen olisi teidän ensimmäinen video? Se on täällä nopea visio vielä. Korkeita tulipatsa tää kehtimien kahleet. Katsotaan, miten te onnistut tässä kahleissa ja muissa livenä. Sweet sai olla kahdessa. Kiitos. Passo ja lasen kitaraa. Miu.
Far Cry. Tätä samaa meininkiä tarjollaan teille vielä tuonnemmas.